Tunnin pystyy. Ei. Aloita kuvaus vaan tässä. Missä päin ne on? Mä Leo. Häh? Veitsi Leo vaan. Ja siis tossa päin tonne vasemmalle. Se kaupan ohi. Joo. Elävä vaan. Sieltä tulee. Oskari ja Morjes! Katellaan vähän korttia ja papereita. Onko oma pyörä? Tässä on tää rekkuri. Ai joo. Sä olit nyt kyydissä. Joo. Otitko vaan tyypit vai? Joo. Joo. Onko sulla korttia itellä? Ammu. Joo. Vai silleen. Mites toi kilven kulma on päässyt noin loivaksi? Se ei ihan käy. Saaks ne jotain? Joo. No niin, nythän se on paljon paremmin. Ainoa vaan se, että noinkaan on kääntämällä. Ei niin. Nyt se pysyy näin. Niin joo. Se on kiinnitettävä sillä lailla, että se on vaan siinä yhdessä. Joo. Tota.